Okay. Kyllä mä voisin varmaan vielä yhden videon tehdä, koska just äsken tuosta läppäriltä kattelin noita mun entisiä videoita ja tuli semmonen olo, että ne on kyllä ihan hyviä. Ja jotenkin tuli itsellekin semmonen outo fiilis, että niitä on aika letkeä katsella ja semmonen ihan hyvä meininki. Niin mä ajattelin tässä vaiheessa niinku tehdä semmosen tilannetiedotusluontoisen klipin, missä tavallaan tuodaan teidät ajan tasalle siitä, että mitä kaikkea on nyt viime aikoina tapahtunut. Elikkä ensinnäkin, voi vitsi, pitää käydä puhelimesta. Tietää, että suunnilleen parasta aikaa on kulunut. Joo. Elikkä ensinnäkin, meillä oli ne häät, niin mä olin siellä bestmanina ja jouduin hoitaa kaikki noin niinku bestmanin speakit ja kaikki niinku sen oman puheen lisäksi. Ja se meni ihan hyvin, vaikka mä olin juonut aika paljon. Ja muutenkin vähän silleen, että pelkäsin, että tulee puhuttua sivusuuni. Mutta se meni kaiken kaikkiaan tosi hyvin putkeen ja siellä oli tosi sato kaasoja kaikkea, mutta hääasiassa on se juttu, että kun me tultiin 4 päivää aikaisemmin sinne paikan päälle, niin siinä sai kyllä tehdä kaikenlaista. Esimerkiksi me jouduttiin käydä silleen, yksi kerta oli, että se vaimo sanoi, että, tai tuleva vaimo sanoi, että no niin, nyt lähdetään sitten keräämään 150 päivän kakkaraa ja 150 saniaista, ja sitten me mentiin sinne tien reunaan ja jouduttiin keräämään sieltä juna. Ei kerätty junaa, mutta juna meni, niin jouduttiin keräämään sieltä sitten 150 päivän kakkaraa ja 150 sanikkaista ja hyttysiä oli aika tarpeeksi, niin ne ensimmäiset 4 päivää, mitkä me oltiin Kuopiossa, niin ne oli kyllä aika semmosia työn täyteisiä, että se oli semmoista raatamista. Ja sitten vihdoinkin, kun se päivä koitti, että pääsi niinku bestmaniksi siihen seremoniaan mukaan, niin sekin oli vielä aika hektistä, mutta sitten kun siinä pääsi ottaa vähän sidukkaa ja tolleen, niin tilanne kyllä helpottui. Ja sitten me mentiin Lahteen mökille. Ja siellä tuli ryypättyä varmaan 5 päivää putkeen, mutta se nyt kuuluu asiaan. Varmaan kenelläkään normaalilla ei ehkä kuuluisi. Ja sen jälkeen mä tulin kotiin ja sain heti huomata, että siinä pöydällä oli kirje, haastemiehen kirje. Ja sitten mä olin silleen, että että nyt varmaan tulee niinku julistus johonkin semmoiseen pahaan juttuun. Ja siinä sitten luki, että ota yhteys allekirjoittaneeseen siihen ja tähän päivään mennessä. Ja mä varmaan maanantaina soitan sinne. Sitten maanantaina pitäisi jaksaa käydä sossussa. Ja oma pyörä kyllä hajosi, mutta onneksi mä oon nyt saanut käyttää veljen pyörää, niin pääsee silti, koska sinnekin on sinne työkkäriin, niin tästä on ehkä joku 8 kilsaa yhteen suuntaan, niin se on vähän kurja semmonen kävelyreissu. Ja varmaan kuten tarkkanäköisimmät tai kaikki, ketkä on tarkat tuntoaistit, niin on varmaan huomannut, että aika kuumakin on ollut, niin sen takia vähän ehkä nihkeä käydä pyörällä. Mulla alkaa terapia, olikohan sen ensi kuussa. Tai ei itse asiassa ole terapia, mutta mä pääsen yhdelle lääkärille juttelemaan siitä, koska hän koki, että mä hyötyisin eniten puheterapiasta. Ja mulla on siihen asti semmoinen sairaanhoitaja, joka pitää huolen kaikesta, että mä niinku jaksan käydä työkkärissä ja jaksan käy hoitaa näitä asioita, että mitkä nyt niinku olisi tavallaan tosi tärkeitä. Et se nyt oli semmoinen pieni takaisku, että ei herunutkaan sieltä työkkäristä mitään, mutta siinä oli se karenssiaika oli vasta korkeintaan ensi kuulle. Et voi olla, että ensi kuussa jo saisi jotain, mutta kun olisi niin kiva, jos pääsisi vaikka siinä silleen sossun kautta, niin saisi hoidettua kaikki asiat sitä kautta, että pääsis muuttaa omilleen, kun en mä niinku siellä sitten lopulta tarvitse kuin sen
aluksen, pesukoneen ja oman paikan, mitä järjestellä. Et tietysti jossain vaiheessa tietokone ja netti olisi kiva, mutta tuntuu vaan vähän epärealistiselta tällä budjetilla, eikä varmastikaan kuulu tuohon peruselämisen budjettiin, niin anteeksi, nyt mun on taas pakko vilkaista, että paljon on mennyt. Joo, 5 minuuttia. Mä teen tästä semmoisen oikein kattavan pläjäyksen, niin ei tarvi olla hetkeen vaihtelemassa. Sitten jos mä pääsisin niinku ihan tästä muuttamaan omilleni, niin siellä sit siinä vaiheessa varmaan voisi. En mä nyt sanoisi, että sekään niinku elämää konkreettisesti muuttaisi, että hikikomerosta toiseen, mutta joutuisi ruveta harjoittelemaan näitä aikuisten asioita, niin se voisi olla myös tosi cool. Ja enemmänkin kavereille, että aina jos menee jonnekin sosiaaliseen happeningiin, niin ei olisi tarvitsisi aina selittää, että asut sä mutsis luona, miksi? Ja kaikkea tuommoista, kyllä te tiedätte, niin sen kun se olisi hoidettu, niin se olisi hyvä askel, mutta mä oon vähän skeptinen, koska Sossu ei mulle viimekskään antanut yhtään mitään sen varjolla, että he kysyivät multa, että missä sä sitten oot elänyt kaikki nämä vuodet ja kuka on niinku sun elättäjäs, niin pakkohan se oli tunnustaa, että mutsin luona olen asunut, niin se kaatui oikeastaan sit sillä hetkellä siihen, että ei oikein tippunut massia. Niin mä oon ajatellut, että jos on niinku 29-vuotias, niin onks niinku enää mitään mahdollisuutta saadakaan tukea, jos asuu vanhempiensa taloudessa. Ja sit kun mä nyt oon vähän niinku vastahakoinen menemään millekään kursseille, niin sitten kun ne työkkärissä sitten tässä lähikuukausina päättääkin, että mun pitää mennä jonnekin semmoiseen, että missä joku herra, iso herra lämii semmosia kalvoja sellaiselle piirtoheittimelle. Ja siinä vaiheessa pitää just olla silleen, että joo, näin haet töitä. Ja sitten siinä on semmoinen salkunkuva ja joku tyyppi kiiruhtaa just jonnekin lähimpään mikäli työvoimatoimistoon tai työnantajalle. Ja sitten siinä on kraka kaulassa ja kaikki tämmöistä. Niinku, että se on ihan absurdia, semmoista oikein semmoista parodiaa. Ja mä en oikein lämpeä, ja varsinkin se seura siellä, niin siellä on sitten vielä pahempia tyyppejä kuin minä, et ei ne ole mitään niinku älyttömän pelottavia tai mitään, mutta vähän semmoista ehkä apaattista seuraa, niin toivoisin, että ne olisi sinne. Mutta oishan se sit varmaan pakko ottaa niinku vaihtoehtona, että jos mun työttömyysturvan eteneminen riippuu siitä, että mä käyn semmoisella kurssilla, niin se on sitten kyllä pakko käydä. Ja ensi maanantaina tosiaan soitetaan haastemiehelle ja katsotaan, että minkälainen tuomio mulle sitten langetetaan. Korkeintaan, tai siis en mä nyt tiedä, kun ei kukaan asiantuntija ole mulle sanonut, mutta oletettavasti korkeintaan ehdollista, mutta vähintään kuitenkin sakot. Siitä en sitten taas tiedä, että kuinka tuntuvat sakot, mutta rahat on kun on, niin ei sitä oikein tiedä. Mulla on nimittäin tiliotettu nyt, kun mä sain sen, niin se olisi ollut 54 senttiä. Niin kaiken kaikkiaan hyvin mielenkiintoista nähdä, että mitä nyt tapahtuu sitten. Anteeksi vaan, mun on pakko juoda koko ajan vettä, kun täällä peltikattoasunnossa on kohtuullisen lämmin. Vilkastaas taas. Oho, 8.55. Okei, no mä lopettelen tähän. Tästä nyt tuli vähän semmonen kunnollisempi video, eikä aina mitään apatiaa tai pelleilyä tai kerjuuta tai mitään. Mä halusin vaan niinku tavallaan palauttaa ihmiset silleen ajan tasalle, että nyt käy niin, että Sossuun, asuntotoimistoon ja käräjille. Käräjät tietysti vähän jännittää, mutta toivottavasti sit kun mä oon soittanut sinne, niin mä pääsen heittämään jonkun uuden videon teille siitä, että mitä siellä kävi sitten.